No niin, Parkkisen Joni täältä Lumokaravanilta morjesta. Käydäänpä tässä vähän Bürstnerin autoa läpi, että miltä se näyttää. Ja keräisin tässä päällisin puolin. Elikkä täällä tosiaan tuulilasi, täällä on täällä ei ole oikeastaan mitään isompia kiveiskemiä eikä halkeamia. Ei näy. Se on kunnossa. Puskurissa täällä on muutamia pieniä naarmuja. Siellä näkyy jäljet tuolla lisävalon alapuolella. Ja yleisilmeeltään on niinku siisti, fiksu auto. Täältä kun katsotaan, pyörän kaaret on ehjät siellä. Sitten tämmöisiä pieniä jälkiä täällä peltiosista löytyy, eli siihen on joku pienesti kopsahtanut. Ja suurin täällä jälki, mikä paistaa, niin siihen on pieni hiertymä tullut. Sitten tuossa on pieni kolo. Sitten tämmöisiä tosiaan pieniä näitä tämmöisiä pintanaarmeja, niin kuin puhelinkin, niin näkyy joitakin tässä korin kyljessä ja noissa teippauksissa, mutta no ei nyt menoa hiaste, ihan siis tämmöistä normaalia pientä käytön jälkeä. Ei mitään suurta, nuo ei kyllä varmasti menoa hidasta. Noin, siinä on asuinosan kyljestä. On tää asuntosa oven puolen kyljestä. Sitten tullaan tänne takapäähän, niin täällä on takapuskurissa siellä pieni halkeema. Ja tarrassa pientä kulumaa tuolla takapäässä. Siinä olisiko pyörän sarvi ehkä hiponut siihen, kun on ollut telineessä kiinni. Siellä on muovissa pieni pintahalkea, mutta sitten luonnollisesti tämä kuljettajan puolen kylki, missä ei niin vietä aikaa eikä asustella, niin täällä ei sitten semmosia koloja eikä jälkiä kyllä näe. Tämä on tältä puolen erittäin hyvässä kunnossa. Sitten nuo renkaat, täällä on hyvät talvirenkaat alla. Ja tältä pesinä. Tuossa oikeastaan niin päällisin puolin on niin isoimmat, mitkä silmää siellä pistää. Tuossa on pieniä teipin tahreja. Olisiko ollut toppa peitty joskus tuossa teipin palasella kiinni. Tämä näköinen menopelin päällisin puolin.